No niin, huomenta kaikille ja tervetuloa Kryson, pitämään tällaisen webinaari innovatiivisesta kemiaa ja kestävään rakentamiseen tarkoitusta aineosista, mitä me täällä Suomessa myydään. Minun nimi on Jani Kaasalainen ja olen myyntipäällikkö. Minun nimi on Marko Seppälä ja toimin tuotepäällikkönä rakennuskemikaaleilla. Ja tuossa on niin tämä ohjelmisto, mitä käydään läpi. Eli käydään ensimmäisenä vähän niin kuin betonin lisäaineista yleisesti ja seosaineista ja niiden aktivoinnista. Eli käytännössä tästä vähän niin kuin vihreämmän betonin asioita. Mä käyn ne läpi. Sitten siinä vaiheessa voidaan käydä kysymykset näistä, mitä on pitänyt, ja Marko jatkaa sitten noista muotinirrotusaineista, pintahidastimista ja jälkihoitoaineista ja betonipinnan suojauksesta, ja webinaari loppuu noin 10-15. Joo, Marko voi mennä ottaa happea sillä aikaa, niin minä jatkan tästä. Tähän väliin vielä sen verran, että jos tulee jotain syventävää haluta jatkossa tietää, niin pistäkää sitten vaan tuonne chattiin viestiä, niin tehdään sitten lisää näitä webinaareja tarvittaessa. Joo, eli tosiaan niin kuin Marko sanoi, niin laittakaa, että meillä on vähän, kun ollaan uusi osasto tässä niin mitä haluatte tietää enemmän. Betonistahan nyt voisi puhua vaikka 3 vuorokautta putkeen, koska se on kuitenkin se ihmisten eniten käyttämä materiaali koko maailmassa, niin sitä menee vähän joka paikkaan. Ja laittakaa sinne info, mitä haluaisitte kuulla lisää, ja tehdään silleen, että kysymyksiä mitä tulee, niin käydään nämä niin kuin betonin lisäaineista tulevat kysymykset tuossa, kun on vetänyt sen esityksen, ja sitten Markon osuudesta mitä tulee, niin käydään ne sitten siinä läpi, kun Marko on ton oman osuuden vetänyt. Mutta sitten niin ihan lyhykäisyydestä Kryso on niin kun Suomessa kuitenkin niin se uusi ei ole aikaisemmin ollut markkinoilla ja muuta, niin tässä on niin globaalisti, niin Krysolla on 1350 työntekijää noin ja 84 tuotantolaitosta 28 maassa. Ja meidän liikevaihto viime vuonna oli noin 1,4 miljardia euroa globaalilla tasolla. Ja siihen Krysoon kuuluu Kryso itsessään. Se on ranskalainen yritys, minkä Saint-Gobain nosti muutama vuosi sitten. Ja sitten on tuommoinen GCP. Ja sitten on uutena ostona tuommoinen Adfil. Adfil on kuituja, betonikuituja valmistava yritys, ja GCP on sitten, Marko puhuu niistä tuotteista, mitä siellä puolella. Että ne on enemmän sellaista niin kuin dekoratiivista ja betonipinnan laatua olevia tuotteita, ja Kryso-tuotteet on sitten enemmän sitä niin kuin betonin valmistuksessa käytettävää kemiaa. Ja Suomessa tosiaan niin meillä on tuossa pyörähtämässä tuotantolaitos Hyvinkäällä, se on siellä Isoverin tehdasalueella. Kapasiteettia on 60 tonnia päivässä per vuoro, pystytään valmistamaan, ja meillä lähtee sieltä sitten pakkauksista aina säiliöautokuljetuksiin. Että isommat asiakkaat Etelä-Suomen alueella ottavat säilöautolla, ja sitten tuollaisia 1000 litran konteissa lähtee sitten vähän pohjoisemman suuntaan ja pienemmille betonin valmistajille. Lisäksi meillä on siellä kemian laboratorio, millä tehdään sitä laadunvarmistusta, ja betonilaboratorio myös, missä sitten näitä tuotteita kehitellään Suomen olosuhteisiin ja asiakkaiden vaatimuksiin, plus sitten voidaan siinä auttaa asiakkaita teknistä tukea antaa tai yhteistyöjuttuja kehitellä. Ja tuotteet on kehitetty paikallisia vaatimuksia varten, eli käytännössä mitä sementtejä Suomessa käytetään ja minkälaisia, miten täällä Suomessa betonia niin kuin asiakkaat haluaa, työstettävyysaikoja ja pakkasen kestävyydet ja kaikki tällaista on niin kuin ratkaisevassa osassa siinä. Eli nämä tuotteet, mitä täällä myymme, niin niitä sitten muualla maailmassa myydä. Ja raaka-aineet tulee tosiaan, Krysolla on omat polykarboksylaattitehtaat, ja meille tulee Ranskasta ne raaka-aineet, mistä sitten me
räätälöidään oikeanlaiset tuotteet Suomen markkinoille. Ja sitten mennään niihin betonin lisäaineisiin, että niitä on betonin lisäaineita on noin sanotaanko 40-30 eri kategoriaa, mutta niin kuin ne pääasiat, mitkä tai päätuotteet, mitä käytetään, niin käydään niitä läpi. Eli se on käytännössä notkistimet. Meillä on PC-pohjaiset, eli polymeeripohjaiset, polykarboksulaattipohjaiset notkistimet, Optima ja Premia. Optima on niin kuin valmisbetonipuolelle ja Premia-tuotteet on sitten elementtipuolelle. Ja sitten huokostimet. Huokostimen meillä on tällainen Crusoe Air, millä tehdään sitä säänkestävää betonia. Ja sitten on muita tuotteita, on stabilaattoria ja maakosteen massan lisäainetta, sitoutumisen hidastinta, millä saadaan se, että se massa ei niin sanotusti jämi käsiin, vaan se, jos on pitemmät kuljetusmatkat ja muut, niin pysyy massa oikeanlaisena. Ja sitten on toimista kanssa puhunut, niin on tuo seossideaineiden aktivointi, Xeltaan ja sitten polypropeenikuidut tuolta Adfililta. Tässä nyt keskitytään sitten noihin eli notkistin, huokostin ja sitten se vihreän betonin lisäaine, tuo Xeltaan. No sitten, että miksi niitä notkistimia käytetään, vaikka nyt sanotaan, että ne on betonin lisäaineita, niin sanotaan, että nykypäivänä niin voi sanoa, että 100% betoneista kun tilaatte, niin ne sisältää aina notkistinta. Syynä on se, että sillä saadaan sitä betonin notkeutta säädettyä ja vedenvähennyskykyä aikaiseksi, koska se ylimääräinen vesi syö aina sitä lujuutta ja heikentää sitä betonin kestävyyttä. Ja lisäksi sillä notkistimella pystytään sitä työstävyysaikaa hallitaan, eli vaikka se betoni valmistetaan siinä asemalla, niin sitten kun tiedetään, että mikä sille betonille halutaan, että onko siinä puolen tunnin päästä samanlainen työstettävyys vai tunnin vai 2, niin sillä vähän aina valitaan, että mikä se notkistin siinä sitten on käytössä. Ja elementtipuolella tietysti sitten, että halutaan, että se massa lähtisi nopeasti kovettumaan, niin siellä on sitten se nopeammat ne notkistinpohjat. Myös se työstettävyys, se on mukavampi sitä betonia käsitellä, se tottelee paremmin sitä tiivistystä, jos sitä tärytetään tai vibrataan, niin se massa tiivistyy hyvin ja menee niin kuin monimutkaisempiinkin muottimuotoihin kuin sellainen vesimassa. Ja sitten silloin kun meillä se vesimäärä on siellä alhaisempi ja näillä uusilla polykarboksylaateilla on tällainen sanotaan niin kuin robusti vaikutus, eli vaikka siellä vähän ne kosteudet vaihtelisi tai kiviaines muuttuu, niin sen notkistimen tehtävä on kuitenkin, että se on sellaista teollista tuotantoa ja se säätää sitä, että se laatu pysyy parempana siinä betonissa, koska se notkistin tavallaan tekee sen notkeuden siihen massaan eikä se vesi. Ja tätä kautta niin kuin nämä nykypäivän polykarboksulaatit, niin ne mahdollistaa niin kuin nykypäivänä sen massan vaatimukset. Halutaan tehdä just erikoisempia muotteja, massan pitää mennä tietynlaisiin muottiväleihin ja kaikkea muuta, niin näillä se saadaan aikaiseksi. No sitten ihan yleisesti, niin kuin mitä ne notkistimet niin kuin tarkoittaa, niin on sitä, että meillä on se sementtipartikkeli, se jauho, jos sitä niin kuin silmällä katsoo, niin se näyttää, että se on sellaista jauhoa, mutta sitten jos mikroskoopilla katsotaan, niin ne on niin kuin sähköisesti, staattisesti varautuneet toisiinsa, että ne on vähän niin kuin enemmän sellaisia niin kuin rypäleterttuja. Ja sitten kun ne laitetaan sitä notkistinta, missä on tavallaan niin kuin plus- ja miinuspäät, niin se toinen pää hakeutuu siihen sementtipartikkelin pintaan ja sitten se toinen pää on niin kuin plussaa ja sitä kautta kun niitä plussia tulee sinne paljon, niin ne alkaa sähköisesti repimään toisiaan irti ja sitä kautta saadaan sitä sementtipartikkelit niin kuin irtaantumaan toisistaan. Ja sitä kautta me saadaan sitä reaktiivista pinta-alaa sinne enemmän, kun ne ei ole sellaisia niin kuin rypäleterttuna, vaan jokainen rypäle on erillään. Ja sitten sitä kautta se massa lähtee niin sanotusti nesteytymään tai notkistumaan, kun ne repii siellä toisiaan irti. Ja sitten vähän niin kuin, että mitä niin kuin
tuo notkistimen niin kuin historia kautta kehitys on ollut, niin sieltä 50-60-luvulta käytettiin tuollaista lignosulfonaattia, mikä on niin kuin metsäteollisuuden tuote, sahateollisuudesta tulee sitä lignosulfonaattia, sitä käytettiin aikaisemmin, mutta siinä oli just se, että se veden vähennysteho ei ole mikään valtava. Plus sitten, jos sitä niin kun laittaa liikaa, niin se hidastaa sitä betonia. Että sitä samalla toimii tavallaan hidastimella, että se betoni ei lähde kovettumaan. Sitten tuli melamiinit ja naftaleenit. Ne on niin kun tehokkaampia siinä veden vähennystehossa, mutta sitten ne on niin kun, tiettyihin massoihin sopivia, mutta niilläkään ei saada niin kun aikaiseksi semmoista, että pystyttäisiin niin kun räätälöimään sitä tuotetta, että kuinka pitkä sen työstettävyysaika on. Ja sitten tuossa 2000-luvun alkupuolella tuli polykarboksulaatit markkinoille ja niillä pystytään räätälöimään sitten sen sementin mukaan, minkälainen se sementin kemia on, niin pystytään vaikuttamaan, että mikä se veden vähennysteho on ja kuinka kauan se hidastaa sitten sitä hydrataatiota, että se lähtee se betoni sitoutumaan. Näillä kaikilla on se toiminnallinen ominaista. Kaikissa on se sähköinen hylkiminen, mutta sitten noissa polykarboksulaateissa on myös tällainen steerinen hylkimisvoima. Se voi niin kuin maalaisjärjellä ajatella niin, että kun käytetään polykarboksulaatia, niin me pystytään muokkaamaan sitä betonin sementtipastan viskositeettia, jolloin siitä niin kuin saadaan niin kuin, että se ei ole sellainen vesimäinen, vaan se olisi vähän niin kuin enemmän öljymäinen, että se jaksaa, siinä on liike-energiaa ja se jaksaa liikkua. Voidaan verrata vaikka, jos laittaa niin kuin vettä ja kasvisöljyä, niin niiden niin kuin ero. Plus samaan aikaan sitten se polykarboksulaatti, kun siinä on sitä sementtipastassa viskosiutta, niin se jaksaa kannatella niitä kiviaineksia, eikä se lähde se massa niin helposti erottumaan. Ja tosiaan niin nämä polykarboksulaattipohjaiset notkistimet, niin tuossa on vähän sitä kemiaa yksinkertaistettuna. Tuossa aikaisemmassa kalvossa tuossa alhaalla näkyy, mikä näköinen se suunnilleen on tuo alimmaan kuva. Se on tällainen 3D, mikä tuo nyt on tällainen vähän kuin bakteerin näköinen. Mutta tuossa on se periaate, eli siinä on se karboksulaattiryhmä, mikä määrittelee sen absorption siihen sementin pintaan, eli kuinka nopeasti se reagoi siihen sementin pintaa. Käytännössä tuossa on niin kuin tavallaan se sementti, mutta sitten siellä on sitä vettä, niin tuossa kun näkyy tuo sementti jyvänen, niin siinä pinnassa on tällainen tumma kerros, niin se on sitä sementtikeeliä, eli siinä on ollut veden kanssa jo tekemisessä, niin siihen sementin pintaan syntyy tämmöinen sementtikeeli, mikä on plusvarauksinen, ja sitten tuossa meidän polykarboksulaatin selkärangassa, eli se backbone, niin siinä on sitten miinusvaraus, eli se hakeutuu siihen sementin pintaan, ja sitten se vähän riippuu, että kuinka pitkä tuo meidän backbone on, niin sillä pystytään vaikuttamaan siihen vedenvähennyskykyyn, mutta myös sitten siihen, että kuinka pitkä se työstettävyysaika on. Ja sitten meillä on siellä noita sivuketjuja, millä pystytään just vaikuttamaan siihen massan viskoosiuteen plus sitten siihen tavallaan myös siihen sitoutumisen ajankohtaan. Eli käytännössä yksinkertaistettuna, että mitä pitempi sulla on se sivuketju, niin sitä kauemmas ne sementtipartikkelit hakeutuu toisistaan, jolloin niillä menee kauemmin aikaa sitten, kun ne lähtee hydrataatiot tapahtumaan, että ne hakeutuu toisiinsa kiinni. Ja sitten nämä on niin kuin pintareaktiivisia aineita, niin siellä pitää olla vahdonestoa joukossa, mikä estää sen, että koska tuolla on tuo plus- ja miinusvaraus, ettei se tavallaan niin kuin haukkaa kiinni happimolekyyliin tai vesimolekyyliin, vaan että se hakeutuu, pysyy irrallisena siellä, ettei sinne synny niin kuin ylimääräistä ilmaa. Ja lisäksi nämä on orgaanisia aineita, eli tuo hiilivetyä, niin sitten sinne pitää laittaa säilöntäainetta, ettei se lähde homehtumaan kesken kaiken se tuote tuolla asiakkaalle. Plus sitten nämä saattaa sisältää niin sanotusti muitakin viskositeetin modifaattoreita tai muuta, tai
tai kiihdyttimiä tai mitä ikinä sitten, kun haetaan jotain vähän erikoisempaa notkistinta. Mutta tuossa ne niin on ne syyt, että miksi kaikki betoni nykypäivänä käytännössä niin on se vedenvähennyskyky, parempi työstettävyysajan säätämistä pystytään säätämään, sillä alkulujuus on parempi kuin vesibetonilla ja sitten sitä kautta saadaan tiivistä, lujaa ja hyvää korkealujuusbetonia aikaiseksi. Ja sitten tietenkin, että se on parempi se hintalaatusuhde, koska sitten sitä sementtiä ei tarvitse käyttää niin paljon, koska sitä vesimäärää voidaan vähentää. Ja tietenkin sitten sitä kautta niin toi CO2-vähennys on niin kuin sitä kautta tulee. Ja sitten tuossa niin näkyy, että pystytään niin niitä ominaisuuksia eri notkistimille hakemaan, että tuossa on niin tavallaan se veden vähennyskyky ja sitten työstettävyysaikaa, että minkälaista halutaan, että vaikka nuo ensimmäiset punaiset täpät on elementtipuolen notkistimia ja sitten nuo siniset on tuolla valmisbetonipuolen, että siellä tarvii vähän pitempi se työstettävyysaikaa olla, niin niitä pystytään näillä säätämään, eikä tarvitse käyttää niin sanotusti hidastimia siellä joukossa. Eli hyödyt on parempi työstettävyys, parempi laatuinen betoni, pystytään sitä reseptiikkaa optimoimaan, runkoaineet näyttelee suurta roolia siinä reseptin optimoinnissa, niin näillä pystytään käyttämään vähän niin kuin haastavampia kiviaineksia. Ja sitten nykypäivänä itsestään tiivistyvällä betonilla tehdään tosi paljon ja sitten korkealujuusbetonin valmistus niin on käytännössä sitten nämä polykarboksylaateilla ainoastaan mahdollista. Ja sitten se huomioitava on se, että silloin kun me ruvetaan niin kuin käyttämään suurta määrästä notkistamaan, niin se on herkkyys siinä reseptiikassa, että se vesimäärä pitää pysyä tarkkana, runkoaineiden kosteuksia pitää seurata tarkkaan. Ja toinen on sitten muottipaine, että tuolla itsestään tiivistyvässä betonissa, niin siinä niin kuin ei välttämättä ihan sellainen perus vaikka do it yourself vanerimuotti, niin se ei kestä sitä, koska siellä on, se paine on paljon kovempi siinä itse massassa luomaan painetta, koska se haluaa vaan jatkaa sitä liikettä, niin se pitää ne muotit suunnitella eri tavalla. Ja sitten se yhteensopivuus sementin, kiviaineksen ja muiden lisäaineiden kanssa pitää olla oikeanlainen. Ja tuossa se, että nämä on sitten vain ammattikäyttöön, eli betonin ammattivalmistajille tarkoittuu tuotteita. Ja tuossa nyt niin kuin näkyy esimerkiksi, että tuolla niin kuin itsestään tiivistyvä betoni toi niin kuin menee itsestään, se tiivistyy myös itsestään, eli tuota ei tarvitse sitten niin kuin vibrata tai tiivistää sitä massaa, vaan se on niin kuin kerralla valmis se tuote. Ja tuossa noin ennen notkistimen lisäystä, niin toi on sellaista melkein kuin märkää hiekkaa ottaisi. Eli siinä on se vesimäärä on tosi alhainen, vaikka se näyttää, että siinä olisi vettä, mutta siinä itse asiassa se vesimäärä on tosi alhainen. Joo, sitten toinen täällä Suomessa tärkeä aine on sitten tuo huokostin, eli huokostava lisäaine. Että meillä on aika paljon tuolla ulkona sitä betonia, mikä pitää kestää niin sanotusti ääriolosuhteita. Eli huokostin on se, millä lisätään sinne sitten massaan ilmaa. Normaalibetonissa, tuollaisessa huokostamattomassa, vaikka sen kuinka vibraa, niin siinä on se 1-2% ilmaa siitä, että betoni on aina huokonen rakenne. Siellä on aina kapillaarihuokosuutta, sitä ei voi saada pois sieltä. Niin se ilmaa lisätään tuonne noin 5-7% luokkaa. Se, miksi sinne lisätään sitä ilmaa, niin on se, että kun siellä on siellä kapillaarisuudessa on aina sitä kosteutta, kun se lähtee jäätymään se betoni, niin siellä on sitä suojahuokosrakennetta, mihin se vesi pystyy tavallaan jäätyessään, se paine karkaa sinne huokosiin, tai sitten se, että se vesi pakenee sinne niihin suojahuokosiin, ja sitten silloin siellä tilaa niin kuin laajentua. Et vesihän, jos ei siellä ole sitä huokosuutta, että se on vain siellä kapillaarihuokosuudessa, että se kapillaarihuokonen on täynnä vettä ja se jäätyy, niin se vesi jäätyessään sen tilavuus kasvaa 7-kertaiseksi, niin silloin se lähtee tavallaan rapauttamaan sitä betonia. Mutta se suojahuokonen tekee sen, että se paine ja se vesi silloin tilaa
tilaa niin laajentua. Eli toi suojahuokosen koko on niin pieni, että se ei tavallaan sen kuplan oma sisäinen paine estää sen, että se vesi, niin kuin näkyvä vesi menee sinne, mutta siinä vaiheessa, kun sinne syntyy sitä jäätymisestä tulevaa painetta, niin silloin se silloin se tavallaan se paine siirtyy sinne suojahuokoseen ja se vesi karkaa sinne. Eli se suojahuokonen pitää olla tietyn kokoista, se ei saa olla liian iso eikä liian pientä. Joo, mutta se on niin tuo huokostaminen on se nopein tapa vaikuttaa siihen pakkasen kestävyyteen. Ja tuossa sitten vähän sitä huokosen toimintaa, eli voidaan nyt sitten ajatella, ei nyt ihan sama asia, mutta ajatellaan, että ne, ketkä on joutunut joskus käsin tiskaamaan, niin laittaa sitä fairia siihen veteen, niin sehän ei itsessään tee sitä vaahtoa, vaan sitä pitää sekoittaa. Eli me laitetaan sinne tensidejä, missä toinen pää hakeutuu siihen vesimolekyylin pintaan ja toinen hakeutuu happeen ja sitä kautta alkaa syntymään tällainen kruunurakenne ja siitä sitten syntyy se suojahuokonen. Ja tuossa niin näkyy, että se suojahuokosen koko pitää olla tietynlainen. Ja huokostamisen edut on, että Suomessa pakkasrasittujen betonirakenteiden valmistaminen on niin kuin kestävän kehityksen mukaista. Saadaan tehtyä kestävää betonia. Myös se parantaa sitä massan työstettävyyttä, sitten tulee niistä vähän kuohkeampaa. Ja sitten toi häiritsee kapillaarikatkoisuutta ja sitä kautta sitten tulee vesitiivimpää sitä betonista. Ja huokostunut betonin koossa pysyvä stabiilius on parempi. Et kun se laitetaan se 50 litraa ilmaa, niin se stabiloi myös sitä massaa. Ja sitten vielä tämä seosaine. Meillä on tällainen Xeltam 88, millä pystytään sekä niin kuin potsolaanituotteita aktivoimaan, eli saadaan sitä lujuuden kehitystä aikaiseksi, tai sitten myös niin kuin SEM3, SEM4 sementtien niitä seosaineita pystytään aktivoimaan, jolloin saavutetaan se, että näillä pystytään tekemään samanlaista betonia kuin vaikka sitten SEM2-luokan betoneilla, koska se varhaislujuus näyttelee aika suurta roolia sitten siellä työmailla. Ja annostus on 1–3% sideainemäärästä. Ja tällä pystytään vähentämään betonireseptiikassa noin 20–40% CO2-päästöstä. Tämä on uusi tuote Suomen markkinoilla. Ja tässä on niin esimerkki, että meillä on tuollainen SEM3 betoni, mitä Suomessa valmistetaan, niin 350 kiloa kuutiolle ja vesisementtisuhde on 0,51 ollut ja siellä on ollut vähän notkistinta, mutta kaksi tavallaan samaa reseptiä. Toisessa on 0% sitä aktivaattoria, toisessa on 2% sitä sideainemäärästä, eli 7 kiloa kuutiolle. Niin tuossa sitten nähdään noita lujuuksia, eli me saadaan niin kun, tämä osoittaa sen, että se ei potki niitä sementin reaktiotuotteita, vaan niitä seosaineiden, masuunikuonan tai lentotuhkan reaktioita saadaan niin kuin nopeutettua. Sitä kautta sitä lujuutta tulee enemmän ja sitten me nähdään, että tuolla niin kuin 2,8 lujuus on vieläkin niin kuin parempi kuin tuolla ei aktivaattorilla. Siinä oli se mun osuus. Sitten mennään siihen. Täällä on yksi kysymys tullut. Soveltuuko notkistimet käytettäväksi kierrätysbetonissa? Kyllä, ne soveltuu käytettäväksi, mutta sielläkin sitä kierrätysbetonissa itse asiassa niin kuin notkistimilla ja lisäaineilla pystytään tekemään siitä, että sitä pystytään käyttämään sitä kierrätysbetonia enemmän. Mutta se on vähän eri kemiaa sitten kuin tämä notkistimet. Kiitos, se minuksi. Kiitos Jani. Eli jatketaan tästä sitten, kun ollaan saatu hyvät betonit aikaiseksi, niin lähdetään valamaan sitten elementtitehtaalla tai työmaalla sitten kohteita. Ja siellähän nyt tarvitaan tietysti hyviä tuotteita, niin siirrytään muotinirrotusaineisiin. Oho, mentiin väärään suuntaan. No. Eli mistä muotinirrotusaineet koostuu? Siellä on öljyä, liuotinta ja lisäaineita. Ja sitten öljy on 3 erilaista: kasviöljyä, mineraaliöljyä ja synteettistä öljyä. Eli tästä voi hyvin miettiä vähän niin kuin sillä lailla, että
kun autossa ennen käytettiin mineraaliöljyä, niin nykyään on siirrytty synteettisiin öljyihin ja kasviöljy on tietysti kasviöljypohjasta, eli sitä käytetään myös nykyään paljon. Sitten näitä 3 osaa sekoitetaan. Liuottimella haetaan sitä, että saadaan paremmin ja helpommin suihkutettavaa tuotetta. Ja lisäaineilla sitten haetaan niitä ominaisuuksia siihen: hankausta, sadetta, ruostetta, kuumaa, kylmää, säätä ja tärrytystä, kestoa sille muottiöljylle. Sitten meillä Pieri on kehittänyt tämmöisen erilaiset kriteerit, miten valitaan noista meidän tuotteista noin muotinerotusaineet. Eli sieltä löytyy tämmöinen niin sanottu taulukko, mikä kertoo hyvin yksinkertaisesti näissä tynnyreissä on nämä eri tasot 0–4, millä pystyy valittamaan sitten sen oman tarpeen mukaisesti sen muotinerotusaineen. Eli siellä on 1–2 luokka, tavallinen betoniviimeistely, lähinnä työmaat, puumuotit ynnä muuta tällaista. 3–4 korkealaatuista arkkitehtonista. Eli silloin mennään jo vähän tällaisiin vahapohjaisiin tuotteisiin, eli siellä saadaan todella sileitä ja hyviä pintoja. Kulutus, tärinän kestävyys, 1–2 tavanomaiset olosuhteet, 3–4 voimakas tärrytystä kautta vibrausta, korroosiosuojaus. Näissä on aika monessa tuotteissa on tällä hetkellä meillä korroosion suojaus. Ja sitten tietysti merkinnät näihin, että mikä on ympäristöystävällistä ja mikä on biologisesti hajoavaa tuotetta, niin ne löytyy meillä tuotekorteista kaikki tiedot. Ja tuossa on periaatteessa tuo tietopohja, mikä meidän tuotekorteista löytyy kautta työohjeista, eli nämä löytyy F.I. Weber kautta Chryson sivuilta. Ja tämä on nyt tehty lähinnä sille, että se on helpompi niin kuin heti suoraan tuotekortista nähdä, että mihin näitä tuotteita kannattaa käyttää ja miten niitä käytetään. Eli muotteina puu, teräs, polyuretaani, synteettinen, eli tässä näkyy, että tuote käy 3 eri pohjalle. Polyuretaani ei ole tässä käytössä. Käyttöohjeet suoraan löytyy kuvallisina. Ruiskutuspaine 3–4 baaria, suutin tyyppi. Ja sitten myös suutin viuhka, minkämoisella suutin viuhkalla tuote sumutetaan. Ja sitten määrä, paljonko tuotetta menee neliölle. Eli yleensä nämä levitetään suihkuttamalla ja ei suositella hirveästi pyyhkimistä. Ja tietysti ei vajaata eikä ylimääräistä tuotetta muoteille, koska nekin aiheuttaa sitten omia ongelmia siihen lopputuotteen pintaan. Sitten meillä on tämä samainen GCP-sisäinen luokittelu, mikä tuossa edellisellä sivulla käytiin läpi, eli nämä löytyy meidän työohjeista. Tuotekorteissa näitä ei tällä hetkellä ole, mutta työohjeita katsomalla niin sieltä löytyy nämä, että mikä tuote sopisi niin kuin omaan käyttöön parhaiten. Sitten tuotteet on semmoisia, että niillä ei tällä hetkellä ole CE-merkintää eikä EPDtä olemassakaan, ja siellä on Ranskassa tämmöinen kuin Synat 2019 perustettu tämmöinen taho, missä on myös sitten nämä kaikki tuotteiden valmistajat mukana, ja tällä hetkellä siellä yhteisesti nyt mietitään, että miten nämä pystyttäisiin sitten sertifioimaan nämä kaikki tuotteet tulevaisuudessa. Tuossa on meidän valikoima, eli me ollaan sieltä hurjasta Chryso kautta GCP-valikoimasta valittu meille Suomeen omasta mielestämme sopivimmat tuotteet. Varmasti sieltä vielä saadaan lisää tuotteita markkinoille tarpeen mukaan, mutta näillä on nyt lähdetty liikkeelle. Eli siellä on tämmöinen Pieri LM 100 ja 200, eli tämä on nyt sitten kierrätysöljypohjainen tuote. 100 käy hyvin pakkaskäyttöön, esimerkiksi jos alhainen lämpötila, lähinnä työmaakäyttöön oleva tuote. 200 voimakasta vibrausta ja tärrytystä oleviin kohteisiin, muun muassa ontelulauttatuotanto on oikein hyvä tuote. Sitten löytyy tämmöinen Pieri Clarol 650, on sitten taas synteettinen tuote. Siinä on korkea ruosteenesto ja erittäin hankaliin valukohteisiin käytettävä. Ja tässä on sitten semmoinen, että menekki Clarolissa on noin 80
neliöä per litra, kun näissä muissa mennään semmoista 54. Sitten löytyy Chrysodem Bio 15, Dem Extra 258, ne on Chryson valmistamia tuotteita. Bio 15 kasviöljypohjainen biohajoava, hyvä niin kuin esimerkiksi tuollaisille pikkutyömaille ja työmaille käyttöön. Sitten Chrysodem Extra 258 synteettinen tuote sisältää ruosteen esto, eli ihan samalla lailla kuin tuo 200, 650 ja 258, niin tosi hyviä tuotteita sitten tuonne teolliseen käyttöön. Pierisire E31, sama juttu, synteettinen tuote. IT-massat, itse tiivistymät massat, värimassat, valkobetoni ja korkea ruosteinesto on myös siinä mukana, eli teräsmuotoille oikein hyvä. Ja sitten kun haetaan oikein viimeisteltyä arkkitehtonista pintaa, niin sitten Pierisire LM33. Ja myös löytyy sitten tämmöinen kasviöljypohjainen Pierideco Bio 410. Eli erittäin voimakasta piparasta kestävää kohteisiin. Ja sitten muotierotusainetta kun käytetään, niin ei tietenkään likaiseen muottiin, koska nuo liimajäämät imee irrotusainetta ja sitten nämä jatkaa kasvuun siinä muotissa. Liian suuri tuotteen määrä aiheuttaa kemiallisen reaktion betonin pinnalle, eli johtaa tällaisen vähän niin kuin betonin palamiseen. Eli se näkyy siinä betonin pinnassa. Ja sitten tämmöinen viivevaikutus, jotka sitten aiheuttaa betonin pinnalle sitten kuplia ja mustia täpliä. Sitten avaimet onnistumiseen on tietysti, että käytetään puhasta ruiskua kokeiden tekemiseen. Että yleensä niissä on tietysti ruiskutettu, mitä se sitten on sattuukaan olemaan. Ja ne olisi hyvä puhistaa ennen sitä ja vaihtaa suuttimet, että saadaan tasainen suihku tulemaan sit siitä ruiskusta. Eli siellä on tärkeää on nämä virtauspaine, suihkun muoto, irrotusaineen homogeenisuus, pyöreä litteä suutin, joka sitten tietysti riippuu tuosta levitettävän tuotteen viskositeetista. 1,5 milli on tuommoinen aika yleinen noissa meidän tuotteissa toi suuttimen koko. Eli tuossa on vähän kuvia, kun sitä muotinirrotusainetta on liikaa, eli se aiheuttaa ton näköistä pintaa, eli siellä on sateen huuhtelemaakin muotinirrotusaine tässä oikeassa yläkuvassa. Ja sitten kun saadaan viimeisen päälle pintoja, niin ne näyttää tältä, eli siellä ei sitten sitä muotinirrotusainetta pinnassa ole, ja pinnat on tasaisia ja sileitä. Sitten siirrytään pintahidastimiin seuraaviksi. Eli meiltä löytyy 3 erilaista pintahidastinta tällä hetkellä valikoimasta. Siellä on tämä Pieri DRC6, Pieri DRC 1000 ja Pieri Decagel. Ja lisäksi meiltä löytyy tämmöinen Pieri DRC Primer. Eli tämä primeri on nyt sitten, kun on tämmöiset haastavammat muotit, missä on muovia esimerkiksi, mitkä sitten sulaa ton DRC-liivotin kemikaalin johdosta, niin tuolla Pieri DRC:llä primerilla pystytään se hyvin estämään. Ja se on semmoinen telattava tuote, ja sen jälkeen kun muotti on irrotettu, niin se lähtee ihan repimällä irti. Eli se on vähän niin kuin sellainen kalvo, mikä irtoaa siitä muotin pinnasta. Meillä on 10 eri pesusyvyyttä, eli sieltä löytyy ihan hiekkapuhalluksesta sitten tuonne erittäin syvää. Varastovalikoimassa meillä on tällä hetkellä Suomessa on tuohon 130 milliä asti, eli on todettu, että tuo ihan syväpesut ei nyt tällä hetkellä ole ollut, että sellaisia kohteita olisi ollut menossa. Ja sitten tämä Pieri DRC 1000, niin tämä on erittäin hieno pesu, eli tämä on vielä hiekkapuhalluspesun vielä hienompi versio siitä. Ja sitten tietysti tuo pintahidastimen syvyys riippuu käytetty Pieri DRC, ja tuossa on noin mille syvyyksille päästään, betonin lujuudesta ja tietysti vesisementtisuhteesta. Ja tuossa on eri väreillä on merkitty noin Pieri DRC, eli se pystyy niin kuin työmaalla, ei sekoitu eri pesusyvyyden purkit sitten, kun tehdään sitä itse toimintaa siellä työmaalla. Eli meillä on tämmöinen taulukko, ja jokaisessa se on ihan tavaraan itsessään sen väristä. Tuossa on vähän pintahidastinta, miten me suositellaan tietysti suihkun levittämistä eli ruiskulla levittämistä. Toki sen pystyy telaamaan, mutta telaamisessa on sitten se puoli, että kun se pitäisi telata todella tasaisesti, että jos tela menee toisen
kun sä telaat yli vielä ja telan reuna ottaa siihen edelliseen telausjälkeen, niin siinä tulee semmoinen paksumpi kohta ja se näkyy mahdollisesti sitten betonin pinnassa, kun se pestää siinä, niin siihen jää semmoinen vähän niin kuin raita siihen betonin pintaan. Eli sen takia suositellaan ruiskua käyttämään tässä levitysvaiheessa. Ja sitten tietysti betonin levitys pitäisi tehdä mahdollisimman tasaisesti, koska pieni DRC lähtee saman tien reagoimaan sen betonissa olevan veden kanssa ja aiheuttaa sen kemiallisen reaktion siihen pintaan, niin mitä tasaisemmin se levitetään se betoni, niin sitä parempi lopputulos. Ja tuossa on nyt sitten yhdessä kuvassa on toi DRC, eli 30 minuutin aikana pitäisi tehdä kaikki toimenpiteet, eli levitykset ja vibraukset, ja sen jälkeen sen pitäisi antaa betonin muotis ruveta kovettumaan ihan rauhassa, niin päästään siihen hyvään lopputulokseen. Sitten painepesu. Tässä on hyvä muistaa seuraavana päivänä, kun pestään sitä betonia, mikä on purettu sieltä muotista. Niin mekaaninen harjas, tietysti painevesi on yksi vaihtoehto, mutta painepesu suositellaan. Ja sitten se pitäisi olla semmoinen tasainen, ei pyörivällä päällä oleva painepesuri, koska se tuhoaa sen pinnan, vaan se pitäisi olla ihan tasaisella paineella 100-150 baaria pestä se betonin pinta. Tuossa on muutama kuva, että miten se tapahtuu tuolla työmaalla. Sitten meillä on vähän ohjetta itse asiassa tuohon betoniin, eli kun lähdetään DRCtä levittelemään, niin saadaan hyviä lopputuloksia. Eli tuossa on vähän niin kuin suhteutusta, ohjetta tai suuntaa antavaa suhteutusta, että miten se voidaan tehdä. Ja vesisementtisuhteella suositellaan 04505 ja betonikoostumus S3 S5. Sitten jos käytetään pigmenttejä, niin jokaista pigmenttikiloa vastaava vesi pitäisi lisätä sinne betoniin. Eli silloin siellä olisi riittävä vesimäärä siihen betoniin reagoimaan. Ja kiihdyttimiä ei saa käyttää näiden pintahidastimien kanssa. Ja sitten tietysti näissä ohjeissa, kun lukee täällä, että käytetään murskattua kiviainesta, niin tässä on sitten oikeastaan se syy siihen. Eli ihan ulkonäöllinen syy, eli käytetään murskattua kiviainesta hienopesuun, niin siinä pesussa se kiven pää näkyy terävämpänä siinä betonin pinnassa ja sitten tulee näyttävämpi sitten sitä betonin pinnasta. Siinä muutamia kuvia tehdyistä pesubetoneista. Sitten mennään jälkihoitoaineisiin. Eli nyt kun on saatu tehty hyvät betonit, niin sitten tietysti pitäisi jälkihoitaakin ne. Ja tuossa on tietysti eri tapoja tehdä tuo jälkihoito, että siellä on ihan kastelemalla, mutta sitä pitäisi tehdä jatkuvaa sitä kastelu. Ja siinä on taas sitten se huono puoli, että se on tietysti vie vettä paljon ja siihen tarvitaan ruiskutuspehkeet ynnä muut. Ja se taas sitten, kun sinne laitetaan liikaa vettä betonin pintaan, niin se taas sitten vähän niin kuin rikkoo sitä betonia, eli se ei pääse kunnolla kovettua se betonin pinta ja sitten tulee vähän tällaista erottautumista siihen pintaan. Niin ei hyvä. Toinen on muovikalvon käyttö. Se taas jättää tällaisia rumia jälkiä yleensä betonin pintaa ja sitten se pitäisi tosi tiiviisti saada siihen betonin päälle. Eli sieltä ei pääsisi niin kuin mistään tuuli sinne muovin alle kautta, että siellä ei ilma pääse kiertämään. Ja sitten on tämmöisiä säkkikankaita, mitä on joskus aikoinaan käytetty, eli märkisäkkikankaita, millä on sitten kasteltu betonin pintaa ja pidetty se kosteena ja sillä yritetty se jälkihoito tehdä. Mutta sitten taas nykypäivänähän on tietysti isoille betonipinnoille niin järkevää sitä jälkihoitoaine käyttää, eli tämmöinen suihkutettava joko liuotinpohjainen tai sitten tämmöinen vähän niin kuin vahapohjainen jälkihoitoaine, mikä suihkutetaan siihen betonin pintaan ja se jättää siihen kalvon, mikä sitten estää sen veden haihtumisen siitä betonista. Ja siinä on tietysti se hyvä puoli, että 20 litralla tekee semmoisen 204 jälkihoitoa, niin se on aika edullista siinä nähen, että se ei hirveästi tule maksaakaan se jälkihoidon teko ja se on nopea, koska se vaan suihkutetaan siihen betonin pintaan ja se jää sitten siihen. Tuossa on vähän mitä jälkihoitoaineet sitten tekee, eli
ei jälkihoidettu pinta, niin sieltä tulee tuo veden haihtuminen jälkihoidettu, niin se vesi ei pääse haihtumaan. Mikä vaikuttaa: alhainen suhteellinen ilmankosteus, korkea lämpötila, tuuli, jopa heikko tuuli. Jos ajatellaan jotain teollisuushallia, missä on vielä seinät auki ja se on läpituuli, niin siellä on aika hyvä niin kuin sitä betonia kuivattava ominaisuus sillä tuulella. Ja sitten jos on betonissa vielä matala vesisementtisuhde, eli tietysti kun käytämme niitä lisäaineita ja sitten tulee sitä hyvää betonia, niin suositellaan näitä jälkihoitoainekäyttöä. Meillä on tällä hetkellä valikoimassa tosiaan 2 eri tuotetta, ja siellä on tuo Gridfinish EPA 50, eli se on liuotinpohjainen haihtuva. Ja tuo 50 tarkoittaa sitä, että se pitää noin 50% sen veden siellä betonissa, ja 50% sitten pääsee haihtumaan. Ja sitten tämä vesipohjainen synteettinen emulsio taas sulkee sen koko betonipinnan, eli siinä ei niin kuin haihtumista tapahdu. Mutta sitten taas toisaalta, jos vaikka puhutaan nyt vaikka betonilattiasta, että jos lattia joudutaan pinnottamaan vielä jälkikäteen, niin sitten se joudutaan hiomaan se tuote siitä pinnasta pois. Ja valmis betonielementti, urakoitsijat, työmaat, ja näissä on meneekin tosiaan noin se 10 neliölitraa. Meillä kello juoksee ja betonipintojen suojaus, eli meiltä löytyy nyt sitten tämmöistä hydrofobista impregnointia, pinnotteita, impregnointiaineita, eli tämä hydrofobinen impregnointi on tämmöinen, että huokaset ja kapilaarit ovat sisäisesti päällystettyjä, mutta niitä ei täytetä, eli tämä niin kuin tunkeutuu sinne betoniin vähän syvemmälle. Ei tee betonin pintaan minkäännäköisiä muutoksia, ei ulkonäöllisesti, mutta sitten taas estää niin kuin sitä kosteutta imeytymästä sinne betoniin. Ja sieltä löytyy tämmöinen kuin Pierihydroxy 2000 ja Chrysofinisol FS100. Ja sitten pinnotteet tietysti 0,1-5 milliä tyypillisesti noin paksuudet. Ja sieltä löytyy meidän valikoimassa nyt sitten Pieri Valor, Pieri HDL ja Pieri Plerol metallikki. Eli toi Valori nyt on sitten tämmöinen niin kuin lakkapohjainen pinnote. HDL on tämmöinen akryylisementtipohjainen pinnote. Molemmat ruiskutettavia, ja Pieri Prelor metallikki on myös sitten tämmöinen lakkapohjainen pinnotte, missä on metalliefekti sitten siinä pinnotteessa. Sitten löytyy tuo Chrysofinisol SR100, että kun lähdetään impregnoimaan, että tehdään semmoinen ohut kalvo tuohon betonipinnalle, että se hylkii vettä ynnä muuta, niin sitten löytyy semmoinenkin. Sitten antigraffiti, meillä on niitä tuotteita, sieltä löytyy Graphistop 2002, mikä on pysyvä tuote, ja sitten on tämä Graphistop SP Aqua, mikä on uhrautuva, eli pysyvä kestää sen pesun, eli jos siihen nyt maalataan spraymaali päälle, niin sä pystyt sen painepesurilla pesemään, ja se kestää sen noin 10 kertaa sen pesun, ja sen jälkeen se tietysti joudutaan pinnottamaan jossain vaiheessa uudestaan, ja tämä uhrautuva tuote on taas semmoinen, että jokaisen pesun jälkeen se joudut sen käsittelemään uudestaan. Eli se pestään se spraymaali tai mitä siellä likaa on seinässä pois, ja sen jälkeen se pinnotetaan uudestaan. Sitten löytyy tämmöinen Pieri HDL. Tämä on nyt se akryylisementtipohjainen tuote, ruiskutettava, 2-komponenttinen sementtijauhe ja emulsio. Tällä nyt lähdetään niin kuin sitten vähän, haetaan sitä betonin ulkonäköä, mutta piilotetaan niitä vikoja, mitä siinä on. Eli jos halutaan ihan tasasta ja yksiväristä betonin pintaa, mikä näyttää betonilta, niin tässä on se tosi hyvä tuote. Eli täysin pinnotettu, mutta säilyttää tuon betonin mineraalimatta pinnan. Sitten mennään tuohon Pieri Prelor varjoon, eli tämä oli nyt sitten se lakkapohjainen tuote, mitä voidaan betonin pintaan laittaa. Eli tällä haetaan nyt sitten, peitetään myös vikoja betonin pinnasta ja haetaan sitä yhtenäistä ulkonäköä. Eli tämä on vähän niin kuin tämmöinen maalituote, ruiskutettava ja täysin hengittävä tuote. Ja Euroopassa käyttävät tätä tosi paljon. Suomessakin on kohteita kyllä tehty tällä. Ja sitten tässä löytyy vielä nämä Prelor metallikit, eli sieltä löytyy sisä- ja ulkopuolelle molempia käy. Ja siinä on esimerkiksi kulta ja sitten siinä on tuo kupari tuossa ulkopuolella. Eli muistaakseni siellä oli 10 eri sävyä ja hopea on niistä 1. Sitten tuossa on muutama kuva kohteista, missä on sitten kaikkia tuotteita käytetty. Ja tässä oli oikeastaan mun osuus
mun osuus nyt sitten käytynä. Ja tuossa nyt sitten tosiaan, jos teille tulee, katsotaan, onko tullut mitään kommentteja. Ei ole tullut, kiitos, tyhjentävä esitys. Ja tuossa tosiaan jatkossa, jos tulee teille, haluatte lisätietoa jostain aiheista, niin pistäkää ihmeessä viestiä, niin palataan niihin sitten uudestaan. Ja totta kai kysymyksiä voi tehdä myös jälkikäteen liittyen aiheisiin. Tuleviin verkkokoulutuksiin. Tuossa levyrakenteiset märkät tilat, ratkaisut sisäilmakorjauksiin ja vedeneristikoulutuksen jatkokurssi on vielä tulossa. Eli tässä tämä oli tällä kertaa. Joo. Kiitoksia, ja tosiaan jos pystyy sitten laittaa kommenttia, jos betonissa joku asia tai näistä tuotteista enemmän kiinnostaa, niin sitten mennään vähän syvemmälle noissa asioissa, on siis kierrätysbetonia tai pakkasen kestävyyttä, mitkä asiat vaikuttaa siihen, tai sitten noissa pierituotteista, niin voidaan mennä syvemmälle. Mutta näin, kiitoksia Kiitos paljon. kaikille.